Moi. Moi. Mä mieluummin menisin jonnekin hengailemaan sen leffan aikana, kun mä lähdin siihen monta kertaa. Ei otetaan sulle, kun mä lähden tai sitten menen jonnekin lähin bussipysäkille, niin otetaan siitä kyytiin. Jes. Sitten monta henkilöä. Vanhemmit ja 2-2-4. Nyt me ollaan niinku tilattu tää. Tämä on yksi kyytiin tästä kirurgin ratikkapysäkiltä. Dome on kalsarit jalassa silittämässä paitaa kotona. Totta kai. Kotona. Joo, kyllä se sieltä tulee niin lavennossa. Leijona sydän kutsuvieras ensi iltaan. Valmisteltu pari vuotta tätä tilannetta ja porukka täydellisessä kaauksessa ympäri kaupunkia hätäisesti. Hei, tämmöiset pitangot ja kaikki. Mikäs meininki tää on? Tää on toinen niin bussi ja taksin sekamelska, jonka voi tilata haluamansa paikkaan. Se ottaa eri ihmisiä kyytiin ja niin kuin, vie eteenpäin. Se on niin HSL:n uusi juttu. Kato Dome on siinä. Tultiin Kutsuplussalla, porukkaa tulee vähän eri paikoista eri aikoina. Hauska mennä yhdessä tälleen niin kuin, melkein niin kuin joukkoliikenteellä tai oikeasti joukkoliikenteellä taksin mukavuudella, niin sen takia tultiin. Tämä on silta, joka on, niin kuin, tämä on meidän ilta. Me saadaan nauttia tästä. Me saadaan kiittää meidän työryhmää. Eli just sitä, että se on niin valtava määrä ihmisiä. Että tavallaan mä oon saanut ikään kuin oman kiitoksen, kun ollut Torontossa maailmanensillassa. Ja nyt on meidän vuoro kiittää työryhmää siitä, että ne on tehnyt mahtava duuni. Ja ilman heitä tätä iltaa ei olisi. Että usein ajatellaan, että ensi ilta on ohjaajan ilta, mutta se ei itse ole, vaan se on enemmän ohjaajan ilta myöskin ja tuottajan ilta, missä kiitetään työryhmää. Tämmöistä tilaisista, vaikka kuinka väsynyt, meillä on PR-rundi ollut varmaan 9 päivää. Ja tehdään 3-4 tunnin yöunille. Nyt tuntee se, mitä niin pienen lapsen vanhemmalla voisi olla. Niin tämmöinen tilaisu on paneen sen veden kiertämään ja tuntuu, ettei väsytä yhtään. Sitten mennään ja tämä on kuitenkin elokunta rakastaa ja halutaan kertoa siitä eteenpäin.